Eli kysyn Mikko Patokalliolta, joka oli puhumassa meidän Libanon tilaisuudessa, että mitkä oli sun mielestä semmoiset tärkeimmät asiat, mitkä haluaisit nostaa tästä tilaisuudesta esille? Nostaisin ne asiat esille, että Syyrian kriisi vaikuttaa hyvin monella eri tavalla Libanonin tilanteen tällä hetkellä. On yhtäältä vahvoja taloudellisia ja yhteiskunnallisia vaikutuksia, mutta myös poliittisia ja turvallisuusvaikutuksia. Ennen muuta syyrialaisten pakolaisten kasvava määrä Libanonissa on asia, joka yhdistää moni näistä eri huolista yhteen. Ja myöskin kansainvälisen yhteisön tässä asian huoltamassa tähän asian hoitamisessa. And then I will ask Chad Lian, who was also an expert at our evening tonight, what do you think are the key points that you want to share about Lebanon's situation right now? Well, Lebanon is a very diverse nation, and the crisis is affecting it in a humanitarian scale and is affecting it in a way that it's suffering economically and socially. But as much as it is gloomy, there's still lots of hope, and there is a way that there's light at the end of the tunnel in a way for Lebanon. Thank you very much. Thank you both. Kiitos, thank you. Kiitos.